Melkoinen vaan. Tänään mennään sopimaan uuden kuljettajan kanssa ensi vuoden diileistä. Jotain vaan kiireeksi vetää sunnuntaita, koska mä oon kohta jo myöhässä. Ja tietysti, kun on kaikkea kiirettä, ja sitten sopparit, mutta tulostin ei vaan toimi. No niin, mitäs sieltä tulee? Joo. Tuo on sellainen sopimus, että siinä on vähän tulkinnanvaraa. Voidaan tehdä paikan päällä vähän muutoksia vielä. Jos te soveltaa jotain, kai mä käyn jossain kirjastossa. Jotkut automaattiasetukset, jos se ei toimi, niin se on rikki. Pitää vielä öljyvaihtoa. Jospa se päivä tästä muuttuisi vielä paremmaksi. Miten voi niinkin yksinkertaista asiasta tulla ihan niinku ongelma tähän sunnuntai-aamuun, että tulostin ei toimi? Onko sunnuntai-aamuna kirjastotauti? Kirjastokortti. Mulla on sellaista. Tämä oli muuten hyvä idea, mutta ei mulla ole kirjastokortti. Kuka mulle diilaa kirjastokortti tähän aikaan sunnuntaina? Tää oli nyt tyhjä arpa. Mennään tuohon sähköiseen allekirjoitukseen. Onhan tossa koko matka-aikaa. Sen näköistä aluetta, että täällä on autoharrastaja hyvä olla. Täällä on vielä mun koti, niin mikäs sen parempi. A mí me importa poco lo que se diga de niga. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mister Politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo como finanzo. En. Jukka Kilpinen. Kysy jätkiltä, että tiedättekö te tämmöstä sälliä, kun Jukka Kilpinen. Ei kukaan koskaan. But you know, lady. Oh, so comfy. Åkerman Janne oli ajamassa sun kanssa, olisiko ollut finaalissa ja... Se oli se striitti 2010. Just näin. Ja kaveri, mitä mieleen? No kaveri tulee rokseilla sinne ja vetää kaikkiin päihin ja sitten se lähtee menee. Ja, et mikä ei jää. Tulee vaan tänne ja voittaa ja lähtee pois. Ja... Tosta vaan. Silloin kun et ole kilpailu, niin sä oot ollut kehittämässä lajia tuomaroinnin osalta ja mitä muuten sä oot ollut lajissa? Puolella pääasiassa nimenomaan tuomarina. Sitten se vähän vei mukanaan se monena vuonna tehty muuta kuin tuomarointia. Tämä arvoin niin jo ensimmäisessä kisassa eteenpäin SM-tuomarina ollut siellä ja meni monta vuotta, ettei jäänyt yhtään kisaa välistäkään. Mutta toki taustalla on enemmän ollut kuitenkin aina se, että mieluummin ajan itse, kun katselen kuin muut ajaa. Sä oot niin kuin lajiliitossa, AKK-lajiliitossa jollain tavalla ollut mukana. Driftingin lajiryhmässä ja nyt tulevalla kahden vuoden kaudella myös driftingin lajiryhmässä. Lajiryhmässä, niin. Lajiryhmässä, joo. AKK on siis joka lajille tämmöinen oma lajiryhmä, mikä avustaa AKK-hallituksen ja muiden toimintaa sitten näissä, että kehitellään sääntöjä ja järjestetään tai päätetään kilpailupäivämääriä ja sun muuta. Joo. Lajiryhmät on vähän niin kuin työryhmiä, jotka valmistelee ja pohjustaa näitä ja sen jälkeen sitten hallitus tekee sitä päätöksiä eteen. Mitä sä oot itse mieltä, että mihin suuntaan drifting on mennyt? Laji on kehittynyt ihan kamalasti, autot on kehittynyt, kuljettajat on kehittynyt. Mitä sä luet, että katsojan näkökulmasta, miten tämä laji on niin kuin mennyt eteenpäin? Selkeästi organisoinut. Ja kilpailut on kilpailun näköisiä, että siellä on selkeästi varikot on sen näköisiä, että siellä on tiimillä on panostusta siihen, autoissa on omia ilmeitä. Tiimin ilmeitä ja värejä ja kuljettajat osaa ottaa myös sen yleisön sitä kautta, että totta kai se show on yksi osa sitä, mutta sitten myöskin se ammattimainen kuljettajan näkökulma ja lähestyminen yleisön suuntaan on aika tärkeä. Mikä olisi semmoinen, mitä katsoja tulisi katsomaan? Mikä voisi olla semmoinen koukuttava asia? Se on varmasti vähän kanssa myöskin yksilökohtainen ihmisillä, että mistä tykkää. Että joku tykkää siitä, että autot pitää mekkalaa, joku tykkää, että ne menee lujaa, joku tykkää, että ne näyttää hyvältä. Mä lukeudun niihin, jotka arvostaa sitä, että näkee, että kuljettaja osaa hallita sen autonsa sillä, että toi ei ole helppoa. Ja toi osaa sen tehdä oikeasti hyvin sen asian siinä. Ja te, jotka haluaa nähdä sitä viihdyttävyysarvoa, että oli kauhea räyhä ja show päällä ja vaikka mentiin pöpelikköön, niin se oli silti hyvän näköistä. Tuohon ei ole olemassa yhtä vastausta. Mutta totta kai se, mitä kokeillaan koko ajan kehittää eteenpäin noissa kilpailun järjestämisessä, että se on semmoista, siinä on looginen järjestys siinä kilpailussa, ei tule turhia pitkiä taukoja ja
sille mitä se yleensä kun ne tulee, niin se saa sille jotain vastinetta, semmoista hyvää aktiviteettia, eikä ne joudu miettimään, että mitä varten mä tänne tulin. Ja sun tavoite on nyt ajaa SM-sarjaa näissä kilpailuissa. Ja menestyä. Ja menestyä. Ja menestyä tällä. Tällä kyseisellä autolla, ja ketä sun mukana pyörii kisoissa? Joo, tiimissä on käytännössä niin kauan kuin mitään tiimiä ja kilpahommaa on ollut olemassa, niin aktiivisesti pyörinyt puoliso Heidi. Moi! Toimii myös AKK:n kanssa, hän on itse asiassa Driftingin pääkatsastaja. Eli on näkynyt meidän videoilla. Tämä on aikanaan paljon katsastanut niitä autoja ja nykyään vastaa enemmänkin niitä katsastajien toiminnasta ja tekniikan niistä tulkinnoista ja sääntöjen tavallaan täytäntöönpanosta. Me tuolla lajiryhmässä tehdään niitä sääntöjä ja Heidi laittaa ne toteen ja antaa kuskuljettajille kipakkaa palautetta, jos ei niitä ole toteutu. Niin. Sitten meillä on mekaanikko Mikko. Terve. Mutta Mikko on ihan sälli tekemään sitten kaiken näköistä autotekniikka-osaa. Tavallaan ei ole semmoista kohtaa autosta, mitä Mikko ei jollain tapaa pidellyt. Ei tämä olisi myöskään tässä mallissa missään tapauksessa, jos ei Mikko olisi täällä monia iltoja kautta viikonloppuja meillä vierashuoneella puheessa punkannut. Sitten meillä on vielä tosiaan tiimin ydinporukassa Joel. Joel on itse asiassa henkilö, jolle mun edellinen, se mun kyseinen muusta Nissan, mistä äsken puhuttiin, niin Joel omistaa sen nykyään. Ja on tuossa tänäkin vuonna höntsäpäivillä paljon käynyt sillä ajamassa ja sitä on siellä kovasti näkynytkin. Joel on yhtä lailla ollut mukana tässä projektissa varsinkin loppuvaiheessa erittäinkin paljon ja paljon näistä fabrikaatioasioista, näistä putken taivutuksista ja laivan tekemisistä ja hitsauksista ja muokkauksista on tosi moni erittäin korvaamaton apu ollut kanssa autoa tehdessä. Mutta siinä on oikeastaan 4 hengen ydintiimi, millä lähdetään ainakin sitä kautta viemään. Minkälaisia odotuksia sulla on nyt niin kuin tästä Findriftin tulevasta yhteistyökuviosta? Piip, sitä näkyvyyttä, mitä ei toistaiseksi ole vielä ollut. Katse kameran päin. Keep your head on tight, I know brain in mind, me baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I not round?